Noniin, tehdään tää Hööks-ostokset esittely vielä. Ja oltiin äsken Hööksissä ja mun äiti ja iso nyt tuolla Toyota-kaupassa. Elikkä tehdään siis nyt ostosten esittely. Eli eka mä ostin tällaiset mini varsariimut. Nää on aivan täydelliset. Sanni ja mä oltiin ihan, että nää on aivan täydelliset. Nää sopii kepparille hyvin. Tällä mä ostin tällaisen kevyen riimunnarun, koska mä oon toivonut tätä. Sitten mä oon tekemässä tällaisen Hööks-lehden. Niin. Elikkä mäkin ostin tällaisen ihan samanlaisen. Mä vähän kokeilin, että kun tiedäks tätä saa. Joo, mutta tää on tällainen, että tää on niin kuin aivan täydellinen. Siis tätä saa pienemmäksi ja isommaksi, eli tää on tosi pieni. Eli tää on niin kuin minivarsari, mutta oli 4,50. Ja sitten siis meillä on samat ostokset, mutta mulla on vaan ratsastusostot ostettiin. Eli tällaiset mulla on eri värinen. Ja sitten ne kout. Niin. Mä sain tämän värisen, koska tää oli vimppa. Ja tää oli siis riimuvarsi 3,20. Ja sitten mun ratsastusosat on tällaiset siniset. Mä en nyt viitti ottaa kokonaan pois. Ja nää maksoi siis 83 €. Ja sitten se on täällä jossain ihan pohjalla. No kuitenkin. Elikkä tällaisia 3 kappaletta. Tällaisia. Ja ne on niin kuin, että siinä oli laitetaan 1,20 €.